pitää myös muistaa juoda tarpeeksi työpäivän aikana. Voi vaikka siemailla vihreitä teitä pitkin päivää. Janne Sallilta, ja tää on mun liikkuva konttori. Myös liikkuvan konttorin ergonomiasta on hyvä pitää huolta. Siitä mulla pitää huolen Sallin oma driver. Se on suunniteltu kaikille, jotka ajaa työkseen. Myös tauot ovat tärkeitä tässä työssä. Omat tauot yritän pitää aina sellaisissa maisemissa, joissa sielu lepää. Hyvää ja aktiivista työpäivää kaikille. Toivoo Janne ja Salli. Omassa työssä mä hyödynnän tosi paljon luontoa niin paljon kuin mahdollista. Kun on puhelinpalavereja, niin en istu työpöydän ääressä, vaan laitan napit korville ja samalla lähden kävelemään metsään. Siinä samalla saa hoidettua omaa kuntoa ja välillä täältä jopa voi löytyä mustikoitakin matkan varrelta. Eli voi nauttia superfoodista ja välipalasta samalla kun hoitaa työasioita puhelimella.